Masukin takaisin. Listasta mungkin coba takaisin. Just. Takaisin. Kalau tiba-tiba ya. Mungkin di sini tidak boleh. Ya mau ini tidak boleh. Niin olikaan niinkin ne teerata. Maristettu teeraas. Kato, äitin praegu mustikkaid. Äitin praegu mustikkaid. Minäkin praegu mustikkaid. Näet teerata. On väikin mustikkaid. Niin. Väikin mustikkaid. Menen kameran kanssa. Yritin kyllä tavalla. Seikkailla. Sä tuu. Siitä. Niin. Mä näytän sille. Ei näy midagi. Ja minä ise ka. Nii, oota. Nii, oi. Jälle. No siinä on mustikka. Ja nyt mä takaisin. Sitten mä tämän värit. Sitten vielä ennen metsästäillä. Äiti on koneen päitä. Mä olen niin kuitenkin kokkaa koota. Tekemään klippiä. Mä ihmaattelin teistä lõpuks. Mä ihmaattelin konna pärast tappikene. On nyt on. Mä ihmaattelin teistä konna pärast. Konnat liittyy. Liitän teistä lõpuks. Vaatakin lihtsalt konna. Näete konna. Ma ise näen konna. Ma ei näe ise konna. On liigub seal. Vaata, siis ma näen konna. Oota, ma üritan kinni. GoPro. Siis on konna.
thấy không có bố này như vậy. Tule. Ära kukku, palun. Ei kuku, saadab peaaegu küll kukkunud. Mis sa teed?
어디? 아, 오케이. 땡이야? Mira, lo de... Ok. No, 이거 porque... Oiana, manahan. Niin, tulee sama kaiva niitä. Niin, mitä? Aivan isää kaasaamaan muuten näkytä just näistä. Ei, tätä ei voi sovia rokkaan. Se on kaikki soppu. Näin. Soppu. Ja nyt masikka pulju. Oh. Masikka pulju on se. Masikka pulju. Masikka pulju. Jee. Mä teen kohta. Kyllä sä pyydät tekemään valmis. Lehu. Okei, se on vaikea. Ei saanut sanoa, että tämä meni kehittää. Se on juhannut olla.